Perhekuntoutuskeskus Kajo sijaitsee Liedon Vanhalinnassa hyvien kulkuyhteyksien varrella. Kajo on rakennettu sisäilmaturvallisesti lämpimissä ja kuivissa olosuhteissa. Rakennukselle haetaan joutsenmerkkisertifikaattia. Kajossa tarjotaan ympärivuorokautista perhekuntoutusta haastavissa elämäntilanteissa eläville perheille, jotka tarvitsevat vahvempaa tukea kuin kotiinpäin vietävillä palveluilla on mahdollista tarjota. Perhekuntoutuksen tulosyitä voivat olla esimerkiksi varhaisen vuorovaikutuksen tukeminen, perheen sisäiset vuorovaikutushaasteet, lapsen haastava oireilu tai vanhemman omat toimintakykyä alentavat pulmat ja vahva tuen tarve vanhemmuudessa. Kajossa työskentelee kokenut moniammatillinen tiimi, joka tekee tavoitteellista kuntoutustyötä perheiden hyvinvoinnin tukemiseksi lämpimällä ja arvostavalla kohtaamisen otteella. Kajon kuntoutus on perheen elämänkaaressa lyhyt, mutta toivottavasti sitäkin merkityksellisempi ajanjakso. Meidän tärkeä tehtävämme on kulkea hetki rinnalla ja antaa perheen matkaan jotain sellaista, mikä kantaa arjessa vielä kuntoutusjakson jälkeenkin.